Kirsi-Piha. Täällä ainakin hymy on herkässä heti alussa alkaen. 2 todella intohimoisesti jalkapallon suhtautuvaa henkilöä. Entinen meppi ja kansanedustaja Kirsi-Piha, tervetuloa. Kiitos. Ja Janne Saarinen, jalkapalloilija, tervetuloa. Kiitos. En lähde veikkaamaan, kumman intohimo palaa suuremmalla liekillä. Lähtisin veikkaamaan, että meppi päihittäisi sinut tässä, Janne. No, mä luulen, että 70-30 menee hänen nimiinsä. No, musta ei kyllä intohimosta fania saa millään, Mutta jalkapallosta tiedät kaiken. No, Paitsi jos sääntö ainakin tuntui olevan ihan selvästi hallussa. No siis mä luotan siihen, että jos miehet on keksineet käsitteen paitsio, niin se ei pelistä toiseen, sen sisältö ei niin oleellisesti vaihtele. Et jos mä tiedän suunnilleen, mitä se on jääkiekossa, niin ehkä se suurin piirtein sama on jalkapallossa. All right. Hyväksytäänkö tämä? Hyväksytään. Mutta hei, Arto puhui siinä ja kisauutissa puhuttiin tästä tietysti jännitteestä, kun Puola pelaa Saksaa vastaan. Ja näitä tällaisia jännitteitä Euroopassa on rakennettu pitkin vuosikymmeniä. Ne pysyvät edelleenkin. Meillä on Suomi-Ruotsi ja meillä on Ranska-Saksa, meillä on Ranska-Englanti. Ja miksi se on edelleen näin, kun kohta kaikki kuulumme samaan Euroopan yhteisöön kuitenkin? Niin, ehkä siinä on tämmöistä toki historiallisista syistä kumpuavaa kilvottelua. Ja ehkä siinä voi sanoa, jos nyt lievästi yhteiskunnallisen asetelman tähän ottaa, niin siinähän voi sanoa, että tämmöiset urheilukisat, on se sitten jääkiekko, jalkapallo, mikä tahansa, niin sehän on mukava tapa kilvotella verrattuna siihen, miten historiassa on kilvoteltu, että se on rauhanomainen tapa, missä rauhanomaisesti kisaillaan. Mutta eikö tässä olisi ollut tehtävä mepeille hoitaa tämä asia niin mallikkaasti kuin Janne ja muut jalkapalloilijat ovat sen tehneet, koska jalkapallossa on ymmärtänyt varmasti oikein, että ei tunneta kovin suurta tällaista kiihkoa, riippumatta siitä, mistä pelaaja tulee, koska useinhan joukkueessa nykyisin on pelaajia vaikkapa 10 eri maasta. No joo, sanotaan näin just, että tuolla ulkomailla kun on pelannut, niin saattaa olla samassa seurassa 10 eri kansallisuutta ja ei ainakaan mun puolelta ole ikinä ollut kenellekään mitään kismaa eikä vihaa, tietysti toinen juttu on se, että mitä mieltä ne on musta. Mutta ettehän te oikeasti voi olla sitä mieltä, että se olisi optimaali tilanne, että me kaikki oltaisiin kaikkien puolella. Eihän siitä mitään tulisi. Eihän kukaan hurraisi kenellekään enemmän kuin toisille ja siitä ei tulisi sellaista tunnelmaa, mikä tuossa kisassa nyt kaiketi on yksi oleellinen asia. Että me ollaan jonkun puolella ja silloin me ollaan sitä toista joukkuetta vastaan, koska me halutaan voittaa. Niin, ja kyllä sustakin olisi tylsä pelata. Joo, mutta ehkä nyt tässä oli kysymys siitä, että kun otettiin noita joukkueita, niin niissä on vähän enemmän semmoista vihaakin, että se ei ole pelkästään sitä tunnelmaa. Ja joskushan se kuitenkin johtaa näihin valitettaviin yhteenottoihin. Ja tietysti meillähän on suuremmassa mittakaavassa tapahtunut paljon traagisempia tapahtumia urheilun yhteydessä, jolloin politiikka on tullut mukaan esimerkiksi Münchenin olympiakisoissa 72, mutta harvemmin niin pahoja tapahtumia kuitenkaan on, mutta pitäisikö poliitikkojen käydä vähän kyselemässä urheilijoilta, että miten hoidetaan tämä suhdetoiminta niin, että ei ne poliitikot siellä riehu, että kyllä ne on ne kansalaiset. Niin, mutta kansalaisia pitää opettaa. Kansalaisia pitää opettaa. No mä en usko siihen, että poliitikot opettaa kansalaisia. Että me opetamme poliitikkoja. Toivottavasti näinkin, mutta mä uskon siihen, että se aina tulee olemaan ihmisiä, jotka käyttää hyväkseen tilanteita, mitkä ei ole siihen tarkoitettu, jos haluaa olla väkivaltaisia. Et mä en jotenkin mun mielestä se keskustelu sen poistamisesta niin on sillä tavalla ikään kuin toivotonta, että ei se koskaan lieveilmiöt ei ikinä poistu. Ei tietenkään. Mutta toivotaan, että ne vähenee ja toivotaan, että enemmän keskitytään siihen peliin ja sellaiseen ikään kuin oikeanlaiseen taistelumielialaan. Niin toivotaan, että ei nyt ainakaan enää sotia syty, koska sellaistakin on tapahtunut silloin, kun El Salvador ja Honduras pelasi vastakkain ja olikohan niin, että Honduras hävisi, niin seuraavana päivänä ne olikin jo lähettänyt panssarivaunut sinne El Salvadoriin ja siinä syttyi 2-3 vuoden sota. Joo, siitähän ei kukaan toivo. Mutta yleensä poliitikot pyrkivät ainakin hyödyntämään urheilua, menestystä etenkin. Joskus myöskin vaikeana hetkenä poliitikko asettuu urheilijoiden kanssa samaan rintamaan. George W. Bush lähetti jonkun viestin Yhdysvaltain joukkueille kisojen aattopäivinä ja sitten toisaalta Göran Persson lohdutti ruotsalaispelaajia koko Ruotsin kansaa Ruotsin avausottelun jälkeen, joka tuotti vain tasapelin Trinidad ja Tobagoa vastaan. Onko se poliitikolle helppo paikka näyttäytyä ja ikään kuin sitä kautta saada itselleen myöskin
niitä niin kutsuttuja halpoja lisäpisteitä? No siis varmaan se on, kun tähänkin peliin niin kun liittyy kovasti paljon intohimoja ja sellaista niin kuin kansallistunnetta ja kaikkea tämmöistä, niin sehän on tavallaan, niin kuin, ehkä poliitikko niin kuin haluaa leimautua siihen samaan ja niin kuin ikään kuin mennä siinä vanavedessä ja todeta, että no mä olen aina ollut teidän puolella ja mä oon aina ollut intohimoinen sitä tai tätä. Ja kyllähän tätä näkee muualla kuin urheilussakin, että aina missä menestystä ikään kuin näkyy, niin kyllä siellä poliitikko seuraa perässä. Ja joskus poliitikko ottaa vielä aika kovan asenteen. Voisiko kumpikaan teistä ajatella, jos olisitte diktaattori, lähestyä omaa joukkuetta ennen MM-kisojen loppuottelua viestillä voitto tai kuolema? No tuskinpa. Näin teki nimittäin Mussolini vuonna 1938 ennen loppuottelua, jossa Italia kohtasi Unkarin. Hän teki paljon Mussolini oli Mussolini, niin en mä nyt ehkä ihan tuohon lähtisi kyllä. Ei kuoleman kanssa niin kuin siltä tavalla kannata pelleillä. Että. Mutta mieti sitä tilannetta, kun sinä 4 vuoden päästä sitten seuraavissa MM-kisoissa pelaat Suomen joukkueessa ja Suomi on loppuottelussa, niin miten pelaaja kokisi sen, jos tällainen viesti tulisi, että se on voitto tai kuolema? No jos Tari Halonen tulee sanomaan, että voitto tai kuolema, niin on se sitten pakko voittaa. En mä ainakaan 4 vuoden kuluttua vielä halua kuolla. Mutta Suomi on loppuottelussa 2010. No. Mitä sanoo asiantuntija Kirsi Piha siihen? Jalkapalloiluasiantuntijan mielestä se on täysin mahdollista. Mikä joukkue voittaa? Jos meillä on tällaisia pelaajia, niin miksipä ei? Mikä joukkue voittaa nyt maailmanmestaruuden tänä vuonna, 9.7.? No mä oon lähdössä Italiaan kesälomalle, että mun on melkein pakko kannattaa Italiaa, jotta mä säilyn hengissä siinä maassa. Että siellä se on niin kova intohimo tää jalkapallo, että eikä mä oon kova Italia-fani, että eikö ne ole ihan hyviä? No ne on hyviä ja mä ajattelin just, että et varmaan pelkästään senkään takia, että ne on ihan hyvän näköisiäkin. Niin tämä on näitä tyypillisiä ennakkoluuloja, että nainen katsoo jalkapalloa sen takia. Mä sanon, mä en katso edes sen takia. Katsotaan sitten pelin takia. Katsotaan pelin takia sitä ja mietitään. Meillä on 3 viikkoa aikaa ennen kuin tiedämme, voittaako Italia. Kiitoksia käynnistä molemmille. Kiitos. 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 Kiitos pubien vieraat. Täällä studiossa istuu valmentaja